Moikka ja tervetuloa Saias Brick Cave YouTube-kanavan pariin. Tässä on tää viimeisen kuukausi ollut semmoista pientä haipakkata. Joku varmaan huomannutkin, että meikäläinen sen värstä näkyy televisiossa. Niin on tässä sitten vähän niinku jännitellyt aina, että mitä sieltä tulee torstaisin ulos. Oon kyllä kuvannut pieniä videoita tässä sillä välin, mutta nyt vasta kerkäsin koostamaan niitä, joten tuutte näkemään sitten ne tässä jaksossa. Olen myös käynyt yksilömessuilla tässä välissä tuolla Jyväskylän piipuu-rakentelutapahtumassa. Ja näytän ehkä vähän myöskin tässä jaksossa, mitä kaikkea saalista sain sieltä irtopalapöydästä ongittua itselleni. Sitten voisin vähän vilauttaa, minkälainen uusi mokki mulla on tekeillä. Ja sitten vielä ihan vimppana voisin kertoa vähän sen, mitä mulla on suunnitelmia seuraavaan jaksoon, jonka mä aion saada itse asiassa ulos jo mahdollisimman pian tämän jälkeen. Mut katsotaan. Tässä nyt vähän seuraavaksi tosiaan tätä lupaamaani matskua. Joo, elikkä tämmöstä mokkia on nyt tekeillä. Tää on vasta just eilen aloitettu, niin ei ole vielä kauhean pitkällä. En tiedä, voiko tästä jo arvata, että minkälaista juttua on tulossa. Mutta jos ei, niin paljastan. Tästä tulee semmonen kylpylä. Tämmönen aivan superöveri vesitropiikki. Ja tää alku, mikä tässä on nyt tehtynä, on semmosen ison altaan ympärys. Eli mä oon tehnyt muodot täältä tälleen tämmöisillä kaikenlaisilla piistoilla, mustilla plateilla. Ja tähän nyt olisi tarkoitus, että tähän tulee tämmönen allas, joka kiertää näin. Että vähän niinku virta-allas tai sitten ihan semmonen niinku perinteinen se kaikista vilpoisin kylmäaltaan jälkeen oleva isompi allas. Ja tänne keskelle tulee sitten korotettuna sitten muuta tavaraa. Täällä on sitten varmasti kaikenlaista, mitä mä nyt suunnittelin sinne, semmoista pientä kahvilaa. Ja sitten siellä on portaat muihinkin altaisiin. Tänne tulee lisää altaita tänne ylös ja sitten yhdestä kohtaa ehkä liukumäki alas. Ja sitten täällä on tämmöisiä kohtia, joissa ei ole vielä minkäänlaista moduulia pohjalla. Mutta niihin mä ajattelin, että mä täydennän jonkun verran, että voisi tehdä esimerkiksi sitten vaikka alueen, jossa voi olla semmoisen spa-hoidon jälkeen makoilla vähän vaikka tämmöisessä lepotuolissa tai muuten vaan vähän huilailla uimisen välissä. Ja sitten varmaan jotain saunoja, suihkuja, pukutilaa-meininkiä ja semmoista. Mut mä en ehkä niistä enempää vielä, kun en ole kerennyt rakentamaan. Mutta se, mistä mä voin kertoa, on nyt se, että mulla on tässä irrotettuna valmiiksi. Nämä tulee siis toki kiinni tähän näin. Tää on tällä hetkellä hyvin tälleen hepposesti. Että tässä ei ole vahvistettuna vielä kuin yhtä kerrosta täällä alla. Ja nekin on silleen niinku, että tää just pysyy kasassa. Että sain tämän muodon valmiiksi. Mutta täytyy vielä vahvistella tätä tässä. Mutta mä irrotin täältä pätkän. Että mä voin näyttää vähän teille, että mitä mulla oli täällä aikeissa tehdä. Taas toi kaide vielä pois. Elikkä ideana mulla on tässä se, että tänne tulisi tää vesi niin, että se jää tänne reunan alle. Ja tää on tehty nyt silleen, että tässä on tää reunapala on vahvistettu siten, että tämä vahvistuskerros ei tule koskaan ihan tähän reunaan saakka. Niin kuin huomaatte, vaan se jää aina yhden tai puolikkaan tai mitä nyt sattuu olemaankaan, niin täältä reunasta vajaaksi, jotta sinne voi sitten tehdä, tässä mä en ole vielä kauhean pitkällä, mutta rakentelin kuitenkin tähän teille esimerkiksi jo tämän palasen. Eli tässä mulla on nyt sitten tämmönen vesipalanen
niin kuin huomaatte, mun pitää tilata näitä tumman sinisiä 1x1, koska nyt mulla on tässä vaan tätä vaalean sinistä. Kaikki mun noin pienet on tossa Monkey Island-teoksessa. Mutta idea on siis se, että pystyn laittamaan tälleen näin. Se on niin kuin tämän muotoinen tää reuna, että se käy tähän niin kuin vahvistuksen reunan koloihin. Ei nyt tietenkään pysy tässä. Tällä yhdellä kädellä vaikea operoida, mutta mä yritän kääntää tän nyt tähän paikallensa. Eli nyt se olisi niinku tällainen täältä tää veden reuna, että se jäisi sinne niinku piiloon tuo se itse reunan rakenne ja tulisi kivasti sileänä tähän näin. Ja sitten tää muoto olisi tässä niinku rajaamassa sitä vettä. Ja tälleen olisi tarkoitus ympäröidä koko tää allas. En nyt vielä rakenna sitä ihan kauhean pitkälle, kun en ole vielä miettinyt tätä, että mihinkä tänne sisäpuolelle tulee nyt sitten ne reunat, mikä tulee rungoksi sitten tälle keskiosalle, mitä tähän päälle rakentuu. Mutta se, mitä mä oon tässä jo vähän miettinyt, on sitten nämä altaan reunat. Tää nyt ei ihan vielä ole aseteltu siihen muotoon, mitä se tulee olemaan, mutta tarkoitus oli sitten se mahdollisimman hyvin sitten niin kuin myötäilisi näitä, mitä mä oon tehnyt näillä plateilla, nämä muodot, siten, että kiinnittäisin sen niin, että laittaisin aina silloin tällöin jonkun nupin, niin kuin 1x1 pyöreän nupin, jolla saa kiinni tämän, ja sitten muihin kohtiin, näihin reunanuppeihin, sitten ihan noita sileitä laattoja. Että sitten vaan niin kuin suurimmaksi osaksi vaan lepää niiden päällä. Ja tähän mä oon nyt tosiaan pikkusen investoinut. Mä olen ostanut näitä kullanvärisiä flex-tubeja. Eivät ole mitään liian edullisia. Ja täytyy vaan toivoa, että niitä on riittävästi, että yltää tästä tämän altaan ympäri. Toki sinne tulee kohtia, mihinkä ei tule sitä kaidetta, koska tänne täytyy tehdä tietysti portaatkin, mistä pääsee tänne altaaseen. Mutta kuitenkin siis vähän tän näköistä juttua olisi tulossa, kunhan sen kiinnittää. Mä vähän testailin tätä korkeutta tällä. Mulla on täällä yksi uimari ja se on vähän siinä ja siinä, että voi olla, että mun tarvii yksi kerros poistaa tästä reunasta, että se on ehkä pikkusen liian korkea. Mutta sitä kerkee tässä miettiä, en ole nyt vielä rakentamassa tätä ympäri saakka. Täytyy suunnitella tätä layouttia vähän aikaa, että mihinkä tekee edes ne aukot, mistä sitten pääsee laskeutumaan tänne altaaseen. Mutta siis tarkoitus tästä olisi tehdä semmonen överivärinen, eli päävärinä on tää musta ja sitten tämmönen pearl gold, kultainen. Ja sitten vähän piristysruiskeilla muitakin värejä, mutta ei mitään liikaa, että kuitenkin se pääidea säilyy näissä kahdessa värissä. Tässä pikkusen, no tämä mittavälinekin on vielä paikan päällä, kun mä mittasin tuossa, että tää leveydeltä on juuri sellainen, että se mahtuu mun matkalaukkuun, koska mä aion tehdä tän nyt sillä tapaa, että tätä ei pysty jakamaan moduuleihin, tätä alintakerrosta. Siten, että siis tämä osa, mikä tässä nyt näkyy, tulee olemaan yhtenäinen. Mun täytyy sille varmaan askarella ihan oman muotoisensa pahvilaatikko sitten, jos mä lähden kuljettaa sitä. Mutta tarkoitus olisi, että se mahtuisi sitten kuitenkin niin kuin tuohon matkalaukkuun. Ja se modulaarisuus tässä tulisi tehtyä nyt sitten niin kuin kerroksittain. Eli sillä tapaa sen saa jaettua kyllä, mutta tosiaan tätä on, no kyllä se nyt teoriassa olisi mahdollista varmaan jakaakin tosta jostain täältä ja tuolta, mutta sitten ne on nämä reunukset esimerkiksi vähän rajoittaa, että se pitäisi sitten jakaa jostakin sieltä portaiden kohdalta ja no täytyy nyt katsoa. Kyllä mä luulen, että pidän tän nyt ehkä tällaisenaan, koska kyllä se nyt kuitenkin saa kuljetettua, vaikka se onkin vähän tommonen isompi ja helpompi sitten rakentaa semmonen yhtenäinen kestävä, kun ei tarvitse miettiä niitä moduuleja ja rajoja.
Se olikaan siinä suunnassa. Mut joo, tämmönen on täällä tulossa. Katsotaan. En nyt vielä sano yhtään mitään, kun jos mä sanon, että se on valmis Tampereen messuille, niin ei se nyt varmaan sitten oo, jos mä sen ääneen sanon. Mutta niin, voisin mä sinne yrittää, mutta en lupaa vielä mitään. Täällä mulla on meneillään sitten vielä lajittelutyö. Tää olisi pitänyt periaatteessa tehdä ensin, mutta koska halusin päästä jo rakentamaan tuota, niin nää vähän niin kuin nyt sitten taistelee tästä pöytätilasta täällä. Mutta aina välillä teen tätä lajitteluhommaakin, niin aina sitten pikkusen enemmän vapautuu tuolla itse rakentamiselle tilaa. Tänään on muun muassa tästä kaikki isommat plateet jo lajitellut paikallensa. Ja jos mietitte, miten tämä vaaka kuuluu tähän asiaan, niin mulla oli aika paljon semmosia osia, joita oli tosi paljon. Niitä ei oikeastaan enää hirveästi täällä ole jäljellä. Et näitä onkin jo vähemmän kaikkia loppuja, mutta niihin mitä mä oon jo laittanut paikalle, niin tuo vaaka on ollut tosi kätevä. Koska sitten mun ei tarvitse punnita yksi niistä kappaleista ja sitten punnita ne kaikki, niin sitten siitä saa helposti laskettua, että montako niitä on. Ei tarvitse pieniä juttuja sitten laskea yksi kerrallaan, että montako ton on. Ja siis mä lasken nää sen takia, koska mä inventoin ne, niin saan sitten tietoon tarkan määrän, että paljonko mitäkin on. Ja nyt voin näyttää tämmöisen pienen lähikierroksen. Siellä on jotain slopea, jotain mehujäitä, puhelimia, kaikkea harppuunaa, jännittävää juttua. Nämä on tälleen alustavasti tässä jo lajiteltu tyypin mukaan, osa myös värin. Tässä on itse asiassa melkein kaikki nämä on sieltä Piipon laarista, mutta esimerkiksi nämä tilasin Velmerin kaupasta. Samalla kun tilasin paljon muita tämmöisiä täällä, mutta tämmöisiä Paradiisa-settien osia. Mutta kaikki muu on kaiveltu tuolta Jyväskylän messuilta. Ja näytän tästä vielä, mitä mä oon jo pussittanut noiden muiden perusplatejen semmoisten lisäksi. Täällä lattialla vielä, koska ne etsivät vähän niin kuin sijoituspaikkaansa, koska ne on nyt niin paljon kaikkea uutta, että mulla ei ole tilaa näille vielä katseltuna, mihin mä laitan. Mut siis tosi paljon näitä tämmösiä siiväkejuttuja. Näitä mulla oli muutama ennestäänkin, mutta yli puolet näistä on uusia. Laari. Tässä pussissa on kaikenlaisia tämmösiä eläimen häntäpaloja. Näistäkin varmaan puolet on tullut tuolta laarista nyt tällä kertaa. Ne on nyt aika sekalaisesti täällä. En ehkä saa mitään kuvaa varsinaisesti, mitä kaikkea siellä on, mutta ennen. Sitten täällä on kaikenlaisia tämmöisiä miekkoja, erilaisia. Nääkin on melkein kaikki nyt tuolta Jyväskylästä, ihan muutama oli vaan ennestäänsä. Sitten kaikkea tämmöisiä liekkiosia. Näistäkin on suuri osa varmaan tältä kerralta Jyväskylästä. Siellä oli siis nyt erityisen hyvää palaa, koska sinne oli kipattu Piipon verkkokaupan viimeiset jäämistöt, mitä siellä oli vielä jäljellä, niin sieltä löytyy esimerkiksi tämmöisiä lepakon siipiä ja sitten näitä vanhoja lohikäärmeen siipiä. Ihan aimolla ja eri väreissä. Näitä löytyy myös tosi paljon erilaisia siipiä. Näitä on itse asiassa tässä varmaan kaikissa väreissä, mitä niitä on ilmestynyt edes, niin on muutama. Eniten löytyy noita tummansinisiä.
keräileet tämmöisiä pienempiä siipiä. Näistäkin ehkä vaan joku 1/3 oli ennestään ja loput tuli nyt tuolta Jyväskylän messuilta. Ja jotain tämmöstä pienempää, mikähän tää oli, joku kirveempää paloja ja sitten näitä tämmösiä liekkejä. Näitä tuli otettua nyt ihan nostalgiasyistä, kun meillä oli just tämmösiä liekkejä tuossa teatteritehtävän siinä kaupunki palaa taustassa, niin jotenkin näitä piti nyt saada itsellekin, kun mulla ei ollut yhtään tämmöstä ennestään, isoja liekkejä. Jotain tämmösiä kaikkea pikkuaseita ja jotain energiaefektiä ja mitä lie. Tuli kans koko melkein tää pussillinen tuolta messuilta. Sitten täällä on vielä jotakin. Nää on kaikki sieltä messuilta. Mitä vielä ovatkaan aseita. Sitten täällä nämä kaikki miekat. Näitä oli siis ihan näppärä punnita, koska näitä oli oikeesti tosi paljon. Tuli tuolta messuilta kanssa. Sitten mitäs muuta mä keräilin lippuja. Noita kullanvärisiä lippuja oli ihan sikapaljon. Ja sitten näitä tämmösiä reppuja. Mä tiedän mitä mä tein näin monella repulla, mutta ehkä niistä jotakin voi keksiä. Sieltä ainakin on jos tarvii. Semmosia. Siinä varmaan taisi olla kaikki. Tai ainakin suurin osa. Nyt ne oli jotain tylsempiä niitä plateja, mitä mä laitoin pois. Niin niitä nyt ei tarvii näyttää. Semmosia löytyy tällä kertaa. Ai niin, mä unohdin ihan totaalisesti nämä Bionicle-osat. Mä vähän näistäkin innostuin, että mä voisin alkaa kerää semmoista pientä pohjakokoelmaa. Ihan tämmösiä niinku perus tämmösiä, mistä nyt saa koostettua niin kokonaisen hahmon. Ja mun ajatuksena oli, että jos näitä saisi jotenkin yhdistettyä systempaloihin tai käytettyä esimerkiksi vaikka just niinku maaston osana tai mitä tahansa keksii jonkun hassun härvelin. Et mä en ehkä ite niinku niistä pelkistä Bionicle-hahmojen kokoamisesta on niin paljon innostunut, mutta jotenkin se yhdistely houkuttelee. Niin tämmöset tuli kaivettua, koska nyt siellä oli itse asiassa spesiaalina Jyväskylän messuilla kokonainen Bionicle-laari. Niin sieltä oli nyt tosi kiva ja helppo kaivaa näitä, kun ei tarvinnut niitä sieltä systemosien seasta penkoa. Tämmöset. Mä näin yksi päivä tuolla Instagramissa semmosen aika hienon kokonaisuuden, joka oli tehty kylläkin vissinkin studiolla tai jollain ohjelmalla, mutta kuitenkin niinku siinä oli yhdistetty näitä Friends Botanical Garden settejä. Ainakin 2 kappaletta. Ja siitä tuli aika hienon näköinen. Niin mä ajattelin, että mä voisin ehkä tehdä jossain vaiheessa jotain saman tyylistä. Toki omalla tyylillä ja ajankäytöllä ja kaikella mahdollisella, mitä nyt rajoitteita löytyykään. Mutta paloista se ei pitäisi ehkä nyt jäädä kiinni. Mä hommasin mitään 2 näitä lisää. Mulla on jo 1 ennestään. Niin nyt näistä pitäisi saada ihan mukavasti. Nämä on varmaan eniten just nämä tämmöiset lasiosat ja tää kupoli ja semmoset, mitkä tulee tästä nyt sitten eniten käyttöön. Ja mahdollisesti jos tekee saman väristä tai samanlaiset nämä ikkunat. Mutta katsotaan, kaikki on vielä ihan auki. Mut nyt mä tästä ajattelin tänään avata ja laitella nämä paikalleen, niin mä voin näyttää myöhemmin pikkusen kuvaavaksi siitä, kun mä oon saanut noin palat noista pusseista ulos, niin voin vähän näyttää millaisia noista tulee. Siinä on nyt 2
Botanical Garden settiä purettuna paloiksi. Aika paljonhan siitä tuli, mutta tosiaan 2 settiä. Ja täällä on tosi paljon kaikkea hyödyllisiä kasviosia. On tätä puurunko-osaa ja sitten erilaista lehvää ja kukkaa. Tää on hauska tää joku minifiguusa. Sitten nämä tommoset, onks nää nyt saksofoneja noi soittimet, niinku kukkina, hauskoja. Samaten nämä tämmöset harjanvarsiosat. Sitten on näitä perhosia. Ja se mikä tuli tämän pakkauksen niin kun, tai setin semmosena erikoisuutena itselle, mistä mä tykkäsin, oli, että tämmöisestä kasviosasta ja sitten samanväristä sammakosta oli tehty kukka. Näin yhdistämällä. Ja sen sitten voi kiinnittää vaikka sitten tämmöisen päähän pistää sitten. Mutta siis tosi kivan näköinen, ei sitä silleen kaukaa näe, että se on sammakko. Mä käytin näitä samoja tossa siinä Monkey Island-teoksessa kanssa. Ja monet niitä kävikin ihastelemassa, että onpas nerokasta osan käyttöä, mutta täytyy joka kerta tunnustaa, että krediitit menee toisaalle, kun ne oli tässä setissä jo aikaisemmin. Sitten no jonkun verran on kaikkea tilejä. Perusplateja. Pari isoa plateja, pari puolikas. Tuommoista siis 8x16 plateja. Paljon noita laitnukaa värissä olevia paloja. Kiva väri, pidän siitä. Jonkun verran noita jotain kaaria ja tosiaan ovea ikkunaa. Tai no ovea nyt vähemmän, mutta ikkunaa paljon. 2 kokoa tätä tämmöistä korkeampaa ja sitten pikkusen vähemmän tätä matalampaa. Pylväitä jonkun verran ja sitten näitä nyt tuli 4 kappaletta yhteensä sitten näitä kupolipaloja. Ja sitten muutamia paneeleja oli sitten ihan tässä Translite Bluessa. Myöskin prikkejä samassa värissä. Aika paljon kaikenlaisia snottipaloja. Nämä kaikki täällä. Sitten siellä on muutama minidolli hautautuneena. Mä en niistä ihan niin paljon välitä. Ja nämä on kanssa ihan kivoja paloja nämä tämmöiset reilit. Tykkään. Että ihan mukava saldo palaa tulee näistä nyt sitten mitä tulee. Kaikkia näitä tämmösiä printattuja tilejä. Täällä on muutamia noin tommoset kalat. Sitten kännykkä. Appelsiiniviipaleita ja sitten tommosia pörjäisiä. Ihan kivasti. Mut mä rupean tästä hommiin ja laittelen näitä tonne mun laatikoihin nyt. Silloin kun mä esittelin krysanteemia, niin mä taisin näyttää se ihan vaan valmiina. Mut mä tilasin nyt toisen, jonka mä pystyn palastelemaan ihan vaan osiksi tonne mun kokoelmaan, niin mä ajattelin näyttää tästä nyt mitä paloja täällä on. Näin tämmönen pieni nopea video läpikäynti, mitä sieltä löytyy. Ei nyt sinänsä mitään kauhean erikoista, mutta tykkään kullan värisistä paloista. Ja sitten on kiva, että on näitä kasvipaloja. Tai tommosia kasvivarsipaloja, jos tulee joskus tehtyä itse vaikka jotain kasvijuttuja. Ja toivottavasti ei tullut hirveät häiriöitä tuohon videoon. Tää
halus mennä low power moodiin tää puhelin, kun alkaa olla akku vähän vähissä, mutta ehkä tän pystyy kuvaa kuitenkin. Täällä on sitten nämä banskut. Tää oli ihan niinku se ykkösjuttu, minkä takia mä halusin hirveellä ja eri värisiä banskuja. Nää oli kans kivoja, nää uuden värisiä näitä. Tai siis mulla ei oo ainakaan tän värisiä aikaisemmin. Näitä, mikä tää nyt on tää uusi väri tossa oranssi ja punaisen välillä nimeltään se. Onko se joku Earth Orange? Ehkä. Joo, no kuitenkin. Semmonen. Tämmöset palot. Täällä on siis jotain muitakin paloja, kun mä oon vähän lajittelemassa jotain paketteja. Mutta älkää häirintykö niistä, nää on ne mitkä kuuluu siihen krysanteemisettiin. Tästä videosta en tiedä onko ihan hirveästi hyötyä, mutta halusin kuitenkin näyttää, koska on se varmaan parempi kuin että en näytä ollenkaan. Tässä läjässä on nyt purettuna noita tämmösiä Super Mario-settejä. 2 kappaletta tämmöstä Wiggler's Poison Swampia. Ja sit lisäksi oli vielä tämmönen pienempi Chain Chomp Jungle Encounter. Ne oli jossain vaiheessa aika hyvässä alennuksessa. Nappasin silloin tommoset ihan suoraan vaan tähän purettavien osien jonoon. Tai purettavien settien jonoon. Eli osat menee suoraan tonne varastoon. Mutta tosiaan ne on nyt kaikki tässä samassa lajassa, että tästä ei pystynyt oikein erottaa, että mitkä tuli mistäkin setistä. Mutta täällä on itse asiassa vielä täällä jotakin vanhoja, mitä mä en ole vielä jaksanut laittaa tonne, jotka on jostain muusta setistä. Mutta kun ne vaatis kaivaa noita isoja lootia tuolta, niin mä yleensä teen silleen, että mä puren useamman setin tähän niin kerralla, jotta sitten voi laittaa niin isomman määrän sitten samalla kertaa, kun oikeasti kaivaa nuo laatikot tuolta. Mutta mitähän täältä nyt voisi silleen highlightata? Täällä on ihan hirveellä ja näitä tämmösiä paloja, mitä on tullut näissä Super Mario-säteissä, näitä tämmösiä pyöristettyjä kulmia. Näitä on nyt ainakin 3 eri värissä. Täällä on just bright greenia, dark purplea ja medium brownia. Ja sitten tää oli ihan hauska pala. Tää on vissiin jonkun hahmon jalka. Näitä oli aika paljon tässä. Mietin, että voisiko tästä tulla joku hauska huonekalu. Joku semmoinen moderni, hassun hauska pöytä. Siihen laittaisi vähän tileä päälle. Tai jotakin. Näitä oli paljon tää värisiä ja sitten oli muutama tämmönen pienempi sitten punaista ja ruskeeta. Niistä voisi tulla sitten sen hassun hauskan pöydän tuolia. Joo, ehkä. Mitäs muuta? Aika tämmöstä basic kamaa. No, renkaat ei kuulunut tähän settiin, mitkä tuolla vasemmassa ylänaurukassa. No, sit tuli tämmösiä niinku isoja. No, nää on siitä Poison Swampista. Näitä tuli 2 per setti. Tämmösiä isoja tilejä. En oo nähnyt näin isoja tilejä koskaan aikaisemmin. Ihan 8x16. Ihan hyödyllisiä kasveja tuli jonkun verran. Nämä lehväpalat on itse asiassa jäämistöä tuolta krysanteemista, jonka mä purin aikaisemmin. Eli ne ei tullut näissä seteissä. Mitäs muuta? Tää oli mulla ihan uusi pala tämmönen. Missä on tää kyllä tuttu keskeltä tää vähän niinku 2x2 osuus, mutta niinku tää on pidennetyillä reunoilla. Tämmönen. Sitten, no aika paljon kaikenlaista kivaa tileä tuli, vähän tämmöistä pyöristetyillä reunoilla olevaa. Ja sitten oli jonkun verran näitä printtitilejä. Tää on ihan tämmöistä vanhaa tuttua puurunkojuttua. Sitten näistä vissiin tulee jotain toimintaa näistä koodeista, mutta
mä oikein tiedä. Täytyy katsoa, jos niille keksisi jotain muuta käyttöä. Ja sitten näitä tämmöisiä hahmon naamoja tuli tileeni kanssa. Sitten on jonkun verran printtiprikkiä. Näitä naamoja. Sitten tämmöisessä slooppipalassakin oli joku kulmakarvat. No, minä pysy kädessä tämmönen. Ja yksi tämmönen yksi Antistad-hommeli, niin täällä on kans joku koodi. Semmosta ei tästä varmaan mitään erityisempää osaa sanoa. Niin no tää oli tämmönen joku hassupala. Jotenkin aika tämmönen erikoistunut. En tiedä mitä tälle keksis. Voiko tää olla mikään muu kuin joku kärpäsieni? Tai joulupukin. Tästähän saisi katsoa jostakin semmosen ison joulupukkihahmon, niin sillä voisi tehdä tonttulakin niin kuin sen ihan reunusosan tähän. Sitten laittaisi vaan päälle jonkun semmosen korkean slooppipalan. No joo, en tiedä. Katsotaan, keksiikö sillä joskus mitään käyttöä. Tämmöset kuitenkin tässä kasassa nyt. Ja sitten mä rupean laittelemaan niitä tonne varastoon. Kiva, jos jaksoit katsella tänne saakka. Mä lupasin kertoa, että mitä mä oon miettinyt tuohon seuraavaan jaksoon, niin mä oon saanut Tuomarannalta tämmösen kirjan. Lego-ideakirja. Tai siis mä itse asiassa kysyin Tuomolta, että haluaisiko hän lahjoittaa mulle tämän yhden yksilön arvioitavaksi. Niin mä teen teille pienen pätkän tästä kirjasta vähän, että mitä kaikkea tää sisältää, minkä ikäisille tää on suunnattu ja muutenkin vähän mitä mieltä mä oon tästä kirjasta. Niin pyrin julkaisemaan sen tässä ihan mahdollisimman pian tämän jälkeen. Mut tältä erää. Jos tykkäsit, etkä ole tilannut vielä kanavaa, niin pistä ihmeessä tilaukseen. Tykkäile, kommentoi. Musta olisi kiva lukea, mitä mieltä te olette näistä videoista. Ja eipä muuta kuin seuraavaan kertaan. Moro!